Joo, tässä ei tosiaan ollut kaikki vielä Saanesten Ollista. Nyt ollaan tultu vähän tätä Aurejokea ylöspäin ja ollaan tämmöisessä paikassa, jossa on aiemmin toiminut vielä vuonna 1989 kansakoulu tai ala-aste, mikähän silloin mahtoi olla. Joo, että se on loppunut vasta 89. Kyllä. Ja tää on niin Saane Olli kotipaikka ja tää paikkahan on, niin kuin, on tarinoita täynnä. No joo, epäilemättä. Joo. Ja täällä on muun muassa tämmönen toinenkin kuuluisa kuvataiteilija, kun Touko Laaksonen on käynyt tää koulu ja jos on ihan väärin muuten asustellut täällä. Joo. No ehkä Saane Olli osaa kertoa jotain enemmän. Kyllä, mutta talo on maalattu ulkoapäin, niin Virtasen 4 maali joku 4-5 vuotta sitten. Ja Joo, oikein hyvältähän toi todellakin edelleenkin vielä näyttää, niin kuuluu. Todella. Joo. Hienot värit oli. Joo. Mut mennään tuonne sisällä vähän kuuntelemaan lisää tarinoita. Joo, mennään, morjesta. Niin, tähän taloon nyt liittyy kaikenlaisia tarinoita. Täällä on ollut koululla ja täällä on ollut kuuluisia oppilaita, mutta te varmaan tiedätte tämän talon tarinan hiukan paremmin. Joo, tämä on rakennettu 14 kouluksi. Tämä on ollut silloin osa Kaarinaa, nykyään osa Turkua. Ja sitten koulutoiminta täällä on jatkunut vuoteen 89 saakka. Ja täällä on ollut jo eräs kuuluisimmista suomalaisista, niin hän linkittyy vahvasti tähän taloon. Niin se oli Touko Laaksonen, eli Tom Finlandina paremmin tunnettu, niin hänen vanhempansa on ollut täällä rehtorina ja opettajana. Niin hän on asunut lapsuutensa tässä talossa ja käynyt myös koulut täällä. No, eli tavallaan taiteellisuus asuu näissä rakenteissa täällä. Kyllä. Joo, kyllä. Siinä kohtaa, kun te olette tänne tullut, kuinka kauan teillä on ollut? Täällä meillä reitut 4 vuotta nyt. Just, joo. Niin ei varmaan ihan tässä kunnossa tämä vuosi sitä taloa. Ei, me aloitettiin sillä, että murrattiin ensimmäiseksi noin 4 isoa piippua uudestaan tonne katolle. Ja silleen niin aika kyllä perustavanlaatuinen remppa ollaan tehty. Että Missä käytöstä on ollut niin kuin siinä välissä 89, kun tämä oli koulutoiminta loppu? 89 tämä loppui koulutoiminta, sitten 98 tämä oli yksityisessä omistuksessa ja sitten me ollaan nyt vähän alle 5 vuotta niin kuin tätä nyt rempattu noiden meidän naapureiden kanssa, ketä asuu tuossa toisella puolella. Niin, että ei ollut tyhjillään periaatteessa? No, tämä oli Tämä ei ollut ihan tyhjillään, mutta täällä oli jotain kitaratyöpajoja ja mutta aika pienellä käytöllä. Niin. Joo, okei. Sitten melkein vuosikymmenen siinä. Joo. Ja ulkokuorta, kun tuossa katseltiin, niin sillekin on taas ilmeisesti tapahtunut sen jälkeen jotain, kun olette tänne muuttanut. Kyllä, pari kesää mennyt ja nyt ulkomaalaus on valmis. Niin se oli kyllä hyvä, koska jotenkin niinku, talo oli sisältä nätti, mutta sitten kun ulkomaali ei ollut samassa kunnossa kuin sisukset, niin se jotenkin laski fiiliksiä, mutta nyt kun se on mintissä toi ulkokuori, niin tää näyttää siltä, miltä tämän kuuluukin. Ja ulkomaalauksen kautta laudatkin näyttää ihan uusilta, vaikka aika vähän niitä jouduttiin uusimaan, että ne on alkuperäisiä suuria. Joo, no se nyt täältä huomaa, että on tätä alkuperäistä koettu säilyttää mahdollisimman pitkään. Joo, me ollaan oltu aika perustavanlaatuisia siinä, että kaikki rakenteet hengittää ja on perinteisesti ja idiootti varmasti tehty. Remppaaminen on ihan kivaa, mutta ei me haluta toistamiseen remppaa. No joo, toi asettaa ilmeisesti materiaalivalinnoille tiettyjä vaatimuksia. Kyllä, pitkäikäisyys ja se, että ne toimii tämmöisen yli 100-vuotiaaseen taloon, niin ne on ollut kyllä selkeät kriteerit kaikelle. Joo, kyllä. Niin ilmeisestihan tämä on niinku museoviraston suojelukohde jollain tasolla ainakin. Joo, tämä on ulkopuolelta suojeltu. Ulkopuolelta suojeltu, okei. Miten niiden viranomaisten kanssa toimiminen, miten se teidän mielestä on? Onko se ollut? No me kuultiin kyllä niinku kauhujuttuja aikaisemmin, mutta meillä on kyllä mennyt tosi sulavasti se, että silleen niinku selkeästi maalit ja sävyt ja muut on, mitä me ollaan ajateltu, niin ne on linjassa tämän talon historian kanssa, niin meillä on mennyt kyllä mukavasti. Niin, ja kun te olette kerran säilyttänyt myös niin vanhaa. Niin Joo, ja omina tavoitteina oli jo tehdä tämä mahdollisimman perinteisellä tavalla, niin mennyt ihan hyvin yksin myös suojeluviranomaisten tavoitteiden kanssa, niin ei ole ollut mitään ongelmia. Tosi kiva kuulla. Joo, tämä nyt on ainut, että silloin tietysti se heidän tarkoitushan on suojella sitä vanhaa, ja kun teidän tarkoitus on sama, niin se menee varmaan aika. Pelataan vähän niin kuin samaa maalia. Niin, joo, ihan tosi kiva. Jep, täällä on tosi kiva tutustua tähän ensinnäkin Sibeliuksen kadun studioon, tuli ihan sieltä studio. ja ennen kaikkea tämä Touko Laakso, niin tämä on todella vaikuttava paikka. Oi, kiitoksia. Kiva kun olette olemassa ja kiva kun teette tällaisia hommia.
Hei, kiitoksia tästä. Mukavaa, että teikäläiset oli vieraana. Joo, kiitoksia. Eiköhän me lähdetä tästä sitten. Jes. Hyvä, oli. Hei, hyvää kotimatkaa. Kiitos. Nähdään. Nähdään. Semmonen paikka. Oli vaikuttava. Ja taulustakin tuli niinku Kyllä. ihan loistava. Kyllä tuosta pitää nyt nenäpäivä pidetty. Iso kasa rahaa. Joo, vähintään se 5 000. Vähintään. No, mut on niinku todella hienoa, että saadaan olla osana tämmösiä tarinoita. Todella. Joo, onhan tässä tarinaa, jos jonkin verran paikasta. Ja hienoa työtä. Kyllä. Uskomaton. Joku viihtyy, itse ei kyllä. Joo. Musta tuntuu, että me tullaan joskus vielä takaisin tänne katsomaan tästä ja sitten osaa. Ihan varmasti. Joo, mut sillä välin mennään tästä uusiin seikkailuihin. Virtasen